Atte Pallo TV:stä, moi. Tänään AC Oulun toimitusjohtaja Juho F. Meriläinen. Tervetuloa. Kiitos. Mitä kuuluu tähän aikaan vuodesta? No, mun tehtävätähän tällä hetkellä on pääasiassa kumppanimyyntiä, eli hankitaan rahaa siihen seuran toimintaan. Ja joukkue toki sitten täällä päivittäin harjoittelee ja valmistautuu sitä tulevaa sarjaa kohti. Mennään kevättä 2019. Minkälaisena näet jalkapallon tilan Pohjois-Suomessa? No, mun mielestä ollaan menty eteenpäin koko ajan. Tietenkin Ropsi on toiminut pohjoisessa lippulaivana tässä viime vuosina ja saanut hyvää menestystä Veikkausliigassa ja aina europeleihin asti selvinnyt ja pelaajan myyntejä pystynyt tekemään ja ollut semmoinen vetovoimainen tekijä niin kuin Rovaniemelle ja suomalaisessa jalkapallossa niin kuin mun mielestä niin kuin huippuseura. Kemin tarina oli mitä oli. Valitettavasti kävi sitten huonosti lopulta taloudellisesti ja me ollaan enemmänkin sitten tässä Oulussa taisteltu tässä pitkään ykkösessä ja rakennettu sitä perustaa se seuralle sillä tavalla, että kun se liiganousu tapahtuu, niin meillä on sitten myös edellytykset pelata siellä ja menestyä. Alemmissa sarjoissa niin paljon joukkueita on ja harrastajamäärät on kasvussa ja toivottavasti me saadaan olosuhteet talviharjoittelun osalta tälle alueelle semmoiseksi, että se kehittyminen voi edelleen jatkua. Minkälaista oppia AC Oulu voi ottaa näistä Ropsin ja Kemin tarinoista hyvässä ja pahassa? No, tietenkin jokaisella alueella on niinku se oma juttusa että ja omat semmoiset ominaispiirteet. Oulu on tietenkin talousalueena ylivertainen, jos vertaa Kemiin ja Tornioon, Rovaniemeen ja myös Tornioon. Pohjois-Suomen ylipäätänsä, että tänne on niinku vetovoimaa monesta suunnasta Suomesta ja kasvava kaupunkikeskus. Toki kilpailuakin on sitten urheilumarkkinoilla enemmän kuin ehkä näissä paikkakunnissa on. Että Rovaniemi on saanut Rovaniemellä mun mielestä semmoisen niinku selvän ykkösseuran statuksen ja on siellä tavallaan niinku päällikkö urheiluskeneissä. Ja sieltä puoleen varmasti voidaan oppia monenlaista asiaa. Ropsilla on ollut niin kuin pitkässä linjassa talouden kanssa tekeminen sillä tasolla, kun kuuluu olla. Että oli vaikeampiakin aikoja tuossa, mutta niin kuin pitkälle menneisyyteen ja hyvät taloudelliset toimintamallit siellä. Ja nyt viime aikoina sitten he on pärjännyt myös sillä, että he on rohkeasti uskaltanut panostaa valmennukseen ja tavallaan semmoisen nuorekkaaseen tekemiseen ja sitä kautta saanut houkuteltua pelaajaa ihan pääkaupunkiseudulta asti sitten pelaamaan ja myöskin pystynyt pelaajan myyntejä tekemään sitä kautta. Kemiin mun mielestä ne vahvuus siellä oli semmoinen intohimoinen tekeminen ja muuta, että siinä sitten ehkä vähän niin kuin maltti olisi ollut valttia näin jälkiviisana mutta mä ainakin tykkäsin Kemissä siitä, että siellä niinku heittäydyttiin siihen hommaan ja mentiin tavallaan semmoisella aika kovalla itseluottamuksella kentällä ja kentän ulkopuolella ja sillä saavutettiin se, mitä saavutettiin. Mutta varmasti hekin tiedostaa nyt ne virheet, mitä on tehty ja ehkä on helpompi sitä lähteä rakentamaan sitä uutta nousua. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin kaikilla on ne omat juttusa ja omat semmoiset toimintamallit ja me pyritään näillä meidän vahvuuksilla menemään ja kasvattaa tätä meidän juttua tässä niin kuin rauhassa kohti isompia kenttiä. Mitkä on seuraavat kehitysaskeleet, että näitä kehittämisalueita päästään parantamaan? No, urheilulliset tavoitteet on tietenkin selkeästi se, että se Veikkausliigapaikka me saataisiin. Se on semmoinen statuskysymys, joka avaa sitten monta muutakin ovea. Mutta kyllä seurassa niin kuin on tehty tosiaan niin kuin liiketoimintasuunnitelmia ja uusia liiketoimintoja avattu sen perinteisen urheiluseuramarkkinoinnin rinnalla ja niistä on hyviä kokemuksia jo tässä nyt parin vuoden aikana saatu, että myös lisää näitä me tarvitaan, että se taloudelliset hartiat on sitten tosiaan riittävän isot siihen, että saadaan Veikkausliigapaikka ja tosiaan sen niin kuin edellyttämät asiat sitten tehtyä siellä taustalla, että se joukkue voi keskittyä siihen tekemiseen ja urheilullisiin tavoitteisiin ja näin, että semmoinen, niin jos yksittäinen, niin kyllä me se
halliprojekti täytyy saada vietyä läpi tuohon viereiselle nurmikentälle, niin tämä voi aikana. Minkälainen rooli AC Oululla on pohjoissuomalaisessa futiksessa ja koko tässä isossa mittakaavassa? No iso rooli tietenkin on, että AC Oulu on perustettu Oulun jalkapallon lippulaivaksi ja tietyt fuusioseurahaasteet tietenkin on olemassa, mutta tässä nyt on kuitenkin jo hyvästi teini-ikä saavutettu seuralla ja kannattajapohja on koko ajan vankistunut ja myös kumppanipohja ja semmoinen niin kuin, tavallaan me on mun mielestä ansaittu se paikka niin kuin oululaisten jalkapallon kannattajien sydämeen pikkuhiljaa niillä meidän teoilla, mitkä on pohjautunut siihen meidän arvomaailmaan, mikä seuralla on ja muuta. Että kasvavimmissa määrin toki halutaan niin kuin olla se selvä kaupungin ykkönen ja alueen ykkönen ja jossain vaiheessa myöskin niin kuin haastaa Suomessa ne huippuseurat. Miten AC Oulun organisaation valmistautuminen ensi kauteen on sujunut? No tosiaan myyntiä, että sillä se niin kuin tehdään se meidän suuri osa sitä meidän leivästä ja meillä on myyntitiivi vahvistunut ja hallitus on vahvistunut tässä vuoden aikana paljonkin, että meillä on nyt hallituksessa 10 ihmistä ja tuossa mun apuna myyntitiimissä on sitten näiden hallitusten jäsenten lisäksi niin pari muuta kaveria, jotka tekee sitä kenttätyötä tuolla ja meillä on kuostanut tässä viime vuosina tämmöinen vapaaehtoistyö, että semmoinen niin kuin, ennen vanhaa tehtiin talkootöitä ja se oli sitten sitä makkaranpaistoa ja muuta, että meillä on tämän niin kuin perinteisen talkootyön lisäksi paljon myös niin kuin nuorempaa sukupolvea tekemässä talkootyötä seuralle, että erilaista osaamista, kaikki ei välttämättä ole niitä makkaranpaistajia tai telttojen rakentajia, että sitten siellä on digitaalista osaamista ja esimerkiksi meillä on tosi kova mediatiimi mun apuna, joka tekee niin kuin, tai siellä tekee paljon eri ihmiset erilaisia asioita omaa osaamisensa mukaan ja se on ollut niin kuin valtava apu esimerkiksi seuralle ja ylipäätänsä tämmöinen niin kuin toimintakulttuuri ja semmoinen seurakulttuuri ja yhteisöllisyys niin se on mun mielestä ollut niin kuin meidän voimavaraa tässä ja hyvänä esimerkkinä on vaikka tämä Felix Orisani sopimus joka oli kannattajien kampanjan tulosta, että saatiin sopimus sitten tehtyä ja mun mielestä se on hyvä osoitus siitä yhteisöstä, mikä seuran takana on tällä hetkellä. Onko varan hankkiminen ja muutenkin tämä myyntipuoli, onko se helpompaa, onko se kitkattomampaa, kun vertaa vaikka muutaman vuoden takaisin? No, kyllä tuohon kysymykseen voi vastata, että on, mutta kyllä näitä kitkoja riittää edelleen, että missään nimessä ei ole helppoa, mutta sen takia me onkin monenlaisia erilaisia palveluita tähän meidän kokonaisuuteen saatu ja yritetty löytää sieltä sitten kumppaneille just sitä, mitä ne tarvii. Pelkästään se perinteinen näkyvyys ei ole enää niin kuin se juttu, että siinä pitää pystyä niin kuin monenlaisia asioita tekemään. Ja tänä vuonna meillä on yksi tämmöinen kantava teema, siinä on verkostoituminen, eli pyritään niin kuin niitä kumppaneita siellä taustalla linkittämään keskenään. Se tavallaan se sitten, mistä rahaa liikkuu, niin se voi olla sitten jotakin niin kuin esimerkiksi sitä näkyvyyttä, mutta se tavallaan ne hyödyt haetaan sitten siellä niin kuin kulisseissa monesti. Mikä kaikki on paremmin kuin viime vuonna? No joukkue on aikaisemmin kasassa. Se on auttanut tietenkin myynnissäkin. Meillä on selkeä tavoite alusta asti. Heti kun kausi päättyi, niin hallitus asetti tavoitteen, joka mun mielestä on juurtunut tuonne joukkueeseenkin, koska joukkue on kuitenkin se meidän ykköstuote ja sitä, mitä seurataan eniten. Ja mä siitä lähtisin, että se on niin kuin eniten meillä niin kuin nyt paremmissa kantimissa. Että meillä on valmennus viime kaudeksi vaihtu ja nyt on saatu jatkuvuus valmennukselle. Ja paljon niitä pelaajia, ketkä on niin kuin joukkueessa ollut jo pitemmän aikaa, niin siinä on sitä yhtenäisyyttä ja muutama täsmähankinta siihen sitten. Niin sen mä näkisin suurimpana semmoisena juttuna, mikä on parempi. Mitkä on kiireellisimmät kehitysaskeleet kohti kautta? No, kiirettä on koko ajan, että vaikea nimetä yhtä, mutta että myyntiäkö tehdään ja kumppaneita saadaan mukaan, niin koko ajan tavallaan se työmäärä lisääntyy, että koitetaan heitä palvella sillä tavalla, kun
on yhdessä sovittu ja tuota, se tuo tavallaan kiirettä koko ajan lisää, että saadaan se homma niin kuin rullaamaan ja sitten kesä lähestyy tai kevät ja tuota, noi pelit, niin, me halutaan myös tämä ottelutapahtuma kehittää koko ajan, että kyllä sekin tässä niin kuin koko ajan on niin kuin mielessä ja tuota, siinä rinnalla kulkee, että tuota, aina saataisiin niin kuin sitä tapahtumaa kehitettyä ja sitä kautta lisää yleisöä ja kiinnostavuutta seuraa kohti. Mikä on taloudellisen tilanteen ero viime kauteen verrattuna tällä hetkellä? No se on 10 000 euroja positiiviseen suuntaan johtuen siitä, että meille viime kesänä tuli, loppukesästä tuli uusi suuromistaja seuran taustalle, joka mahdollisti meille sen, että me päästiin paljon semmoisista vanhoista rasitteista eroon, joita oli kertynyt silloin hulluimpina vuosina 2010 ympärillä, kun tuli nämä lisenssisotkut ja muuta, ja seuralla oli hankalaa taloudellisesti, niin, silloin yksittäiset ihmiset ja yhteisö rahoitti tämän jutun, että saatiin jatkumaan, mutta sieltä on kuitenkin tavallaan niistä vuosista niin jäänyt semmoista kassavelkaa tuonne roikkumaan, ja sitä on saatu vuosikaupalla niin kuin lyhennettyä, mutta se on ollut hidas prosessi, ja nyt sitten viime kesänä saatiin tilit tasattua niin sanotusti, että tämmöiset ostovelat on niin kuin seurasta tällä hetkellä pois, ja tietenkin pyritään, että näin tulee jatkumaan myös tulevaisuudessa. Jos mietitään taloudellista puolta AC Oululla, niin onko realistiset nousumahdollisuudet rahan puolelta? Kyllä. Me ei edelleenkään olla liikevaihdoltaan ykkösen niin kuin top 3 joukkueita, mutta mä näen sen meidän vahvuuden siinä, että meillä tavallaan niin kuin meidän taloudelliset resurssit on pystytty tavallaan käyttämään sen joukkueen hyväksi mahdollisimman tehokkaasti. Eli meillä ei ole hallinnossa ja organisaatiossa semmoisia kulurakenteita, mitä ehkä joillakin muilla paikkakunnilla saattaa olla, jotka sitten syö sitä tavallaan ehkä sitä joukkueen tekemistä. Pelaajabudjettia on nostettu edellisestä kaudesta maltillisesti, ja sillä tavalla mä näen niin kuin hyvänä kehityssuuntana sen, että sen vuoksi me ajatellaan, että meillä on parempi joukkue tänä vuonna. Se mitä muut tekee, niin siihen etenkään pystyy vaikuttamaan, ja ykkösessäkin on vuosikaupalla ollut joukkueita, jotka on panostanut aika koviakin summia rahaa siihen joukkueeseen, ja se ei ole tietenkään meidän tehtävä sitten lähteä kilpailemaan niin kuin semmoisten asioiden kanssa, mihin me ei itse pystytä vaikuttamaan, että mennään sen omaan lompakon niin kuin mukaan ja näin, mutta kyllä jos mietitään sitä tulevaa liigakautta sitten, kun se joskus tulee, niin siellä pitää pystyä myös elämään, ja niin kuin liian isoa hyppäystä ei saa ykkösen ja liigan välille tulla, että siksi me on pyritty kasvattaa ja on saatu kasvatettua sitä liikevaihtoa maltillisesti. Jos puhutaan nyt vaikka, että meillä on ollut 400 000 liikevaihto pari vuotta sitten, jos meillä nyt edellinen tilikausi on noin 500 000, niin kyllä meidän pitää tuonne 600 000 saada se liikevaihto, että sitten jos mietitään liigassa, niin ollaanko eka vuonna 800 000 tai 900 000 budjetissa, niin sieltä 400 000 se tarkoittaa tuplausta ja 600 000, niin enää niin kuin semmoista kolmasosan nostoa siihen liikevaihtoon, että se on paljon realistisempaa toteuttaa, että ei tule sitten niin suuria yllätyksiä. Että kyllä mä näkisin, että meillä on. Mikä on AC Oulun budjetti tälle kaudelle ja paljonko siitä menee pelaajien kuluihin? No, niin kuin sanoin, niin me pyritään pääsemään 600 000 euron liikevaihtoon, ja viime tilikausi oli noin 500 000 euroa, ja pelaajiin siitä menee, se on vähän laskentavasta riippuen, että miten kaikki lasketaan niin kuin pelaajabudjettiin, mutta kyllähän sitä niin kuin suurin osa sinne menee. Matkustaminen, yöpymiset ja tämmöiset, jotka on myös joukkueen kuluja, niin ne ei toki niin kuin pelaajabudjetissa sinänsä ole, mutta kyllä ne henkilöstökulut on yli puolet siitä kokonaisuudesta. Jos mietitään vaikka Oulusta esimerkkiä, niin Kärpät pyörii 25-26 kertaa meidän kokoisella budjetilla, ja se on tietenkin täysin niin kuin omassa luokassaan, jopa Suomessa niin kuin
liikevaihdoltaan ja tekemiseltään, mutta sitten siinä tulee se iso hyppäys sitten, että me ollaan kuitenkin Oulussa niin kuin, ja alueella toiseksi suuri urheiluseura, edustusjoukkojen seura liikevaihdolla mitataan, mutta sitten tavallaan siinä meidän lähimaastossa on paljon seuroja eri lajeista. Ja mä näkisin sen meidän niin kuin, tavoitteen, sen liikevaihdon suhteen niin kuin, tavallaan imaista sitä eroa vähän pienemmäksi sinne Kärppiin ja tehdä sitten toiselta pesäeroa sitten näihin muihin seuroihin. Että semmoinen selvä niin kuin kaupungin kakkosjoukkueen status, niin se olisi niin kuin mun mielestä semmoinen hyvä tavoite meille. Minkälainen rooli sulla on joukkueen rakentamisessa? No hyvin pieni, että mä rakennan hallituksen kanssa niitä taloudellisia reunaehtoja sille päävalmentaja Lähderinteelle ja urheilutoimenjohtaja Heikkiselle, ja he tekevät sitten sen käytännössä ne pelaajavalinnat niiden meidän asettamien rajojen puitteissa. Toki on joissakin keskustelussa mukana ja monesti pelaajilla on erikoisia pyyntöjä ja ehtoja sopimuksessa ja niistä sitten tietenkin käydään läpi niitä asioita niin kuin seuraan näkökulmasta, että mitä pystyy toteuttamaan ja mitä ei ja sillä tavalla, mutta joskus annan sitten mielipiteeni ja joskus sitten en. Mutta se on kuitenkin niin kuin näin pienessä organisaatiossa, että nämä henkilöresurssit, mitkä meillä on, niin ei kyllä kannata hirveästi päällekkäin tehdä noita hommia. Että jokainen tekee niin kuin sitä, mitä on sovittu ja sitten katsotaan, mikä se lopputulos. Onko se ollut se taakka liian painava tässä aikaisempien vuosien aikana? Tarkoitatko minulle henkilökohtaisesti vai? No, miten se nyt sanoisi, monen kanssa tästä keskustellut, niin kyllähän niin kuin työmäärä on iso, palkkataso on pieni ja eihän tämä niin kuin missään nimessä jalkapalloa Suomessa kannata alkaa tekemään niin kuin minkään taloudellisten edellytysten takia tai hyötyjen takia. Että mä oon tykännyt pelata aikanaan ja saanut tehdä sitä, mistä tykkää ja sitten kun se riitti itselle, niin sitten on saanut tehdä siitä eteenpäinkin semmoista työtä, mistä tykkää. Ja sanotaanko näin, että jos mä olisin vaan töissä ja nämä samat niin kuin, luvut pyörisi niin kuin työmäärässä ja vaikka nyt palkassa, niin en mä kyllä kauaa siinä hommassa olisi, mutta sitten se mikä siinä palkitsee on tietenkin se voittamisesta saadut tunteet ja joskus tietenkin tai useastikin tappio hetkellä, niin siitä saa myös voimaa sitten tehdä asioita paremmin. Ja tämä yhteisö, mikä seuran ympärille on muodostunut, niin on tietenkin tullut itselle tosi tärkeäksi ja muuta. Että niin, raskasta on, mutta silti mä niin tykkään tästä, että ei ole mitään ongelmaa sen suhteen. Minkälainen teillä on työjako urheilutoimenjohtaja Markus Heikkisen kanssa? No, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin kyllä se makovastuulla on se joukkueen rakentaminen ja mä päätän sitten hallituksen kanssa siitä, että minkä verran siihen pystyy käyttämään rahaa. Ja Mako nyt ei varmaan sitä tekisi eikä kukaan muukaan, mutta periaatteessa hän pystyy vaikka yhteen pelaajan käyttämään sen koko budjetin ja muut pelaa ilmoitteeksi, mutta se luottamus on hyvä ja molemmat varmaan niin kuin, tiedostaa ne omat vahvuudet ja heikkoudet ja pystytään niin kuin tiiminä toimimaan sillä tavalla, että mun mielestä tämmöinen hyvä työyhteisö meillä, vaikka me ei hirveästi itse asiassa edes niin kuin tavata toisemme, että Makohan tekee, niin kuin, on myös tuossa Olssin Peijunnojen valmennuksessa ja tämä sopimusneuvottelut, niin ei se sido häntä mihinkään tiettyyn paikkaan ja toisaalta mä käyn sillä meidän toimistolla hirveästi kerkeä olemaan, kun tuolla huitelle menemään, että puhelin ja WhatsApp, sähköposti on meidän paljonkin se, minkä kanssa töitä tehdään ja muuta. Että aika selkeä on se työjako, että ei Mako kyllä niin kuin mun hommia sitten puutu lainkaan. Että. Miltä näyttää ykkönen ensi kaudella? No jälleen kerran kova sarja, että meidän lisäksi 4 muuta joukkuetta 10, eli 50% joukkueista on ainoaksi tavoitteeksi ilmoittanut Veikkausliigan nousu. Että se olisi aika surullista, jos kaikkien seurojen toiminta loppuisi, jos se tavoite ei täyty. Että
Niin, älytön sarja sinänsä, että jos et ole kärkikahinossa, niin olet pian siellä tippumistaistossa, että siinä ei semmoista kovin turvallista keskikastia ole ykkösessä. Toki ensi vuonna, kun sarjajärjestelmä tulee vähän muuttumaan, niin siellä tulee tämmöinen vuosi, että ainoastaan yksi joukkue tipahtaa, mutta siellä on Kotka, Tepsi, Jaro, Hakaa ilmoittanut ainakin tavoitteeksi nousu, ja tuskin siellä niinku yhtään helppoa peliä tulee sarjassa olemaan. Että joukkueiden rakennusvaiheet on tällä hetkellä mitä on, että meillä on varmaan niinku pisimmällä joukkue, mutta muut joukkueet tulee vielä vahvistumaan ja muuta. Että meidän pitää sitten siihenkin luottaa, että tosiaan kun meillä ei ole edelleenkään se sarjan kallein joukkue eikä muuta. Että meidän niinku pitää luottaa siihen, että tämä pitkä aika yhdessä niin näkyy sitten pitkässä sarjassa sillä, että pystytään kääntämään ne pelit voitoksi. Pitkä aika yhdessä. Mitä vielä tämän lisäksi löytyy, että AC Oulu tulee olemaan sarjan kärjessä kausilla? Hyvä valmennus. Mun mielestä se koko niin kuin seura siellä taustalla antaa tukensa sille toiminnalle. Ja mun mielestä joukkuessa on hyvä sekoitus. Siellä on kokemusta paljon. Siellä on myös nuoria pelaajia, jotka on tekemässä läpimurtoa ja nousemassa isompiin ympyröihin. Niin kuin toki meillä on ollut jo useamman vuoden ajan. Että meidän ongelmahan tietyllä tapaa on ollut se, että me on pystytty kasvattamaan hyviä pelaajia niin kuin isommille kentille, mutta me ei ole heidän kanssa pystytty nousemaan. Että sitten on pelaajia siirtynyt sitten meiltä niin kuin Suomessa eteenpäin Veikkausliigaan ja tällä tavalla. Mutta nyt mä näkisin, että meillä on hyvät saumat ja toivotaan, että se kantaa hedelmää. Että niin kuin totesin aikaisemmin, niin varmasti on kovaa sarja ja kovia pelejä ja muut yrittää kans niin kuin näitä samoja asioita kuin mekin, niin siinä pitää vaan erottua niin kuin olla pikkusen parempi. Hyvä, kiitos. Kiitos.